Kakmosen, mutta me raudoista ulos. De Marcus Holland ottaa pallon mukaansa. Davis, Hawking. Ja me Hawkinsin syötössä. Sitten me onnistunut kolmen pisteen heitto ja näin on Nokialla. Holland, Mattila. Mattilalle me avautuu paikkaa heittää kolme pistettä ja katse tuomaria kohti, kun Turjan käsi osuu Mattilaa kasvoi. Davis, Mattila. Tuolla tekee Mattilalle tilaa. Ja hän kaapaisee sitten Lehtorannan hypyn eteensä. Me odottelee sen verran aikaa, että...